A. Alhosen elokuvalaboratoriosta pitkästä aikaa hyvää päivää. Siitä taitaa olla puolisen vuotta, kun lupailin, että Labra toimisi parin viikon sisällä. No, tässä on ollut kaikenlaista laboratorioon liittymätöntä kiirettä, pahoitteluni näistä viivästyksistä, mutta nyt minulla on vihdoin jotain raportoitavaa, nimittäin laboratorion testiajot ovat nyt käynnissä ja kaikki on toiminut oikein mallikkaasti ja lupaavasti. Tässä näemme nyt videokuvaa tästä, miten tämä filmi nyt kulkee koko laboratorion lävitse. Labran haastavin ja tärkein osa on siis tämä filmipolku, mitä pitkin filmi kulkee. Se koostuu nyt 92 muovisesta telasta, joissa on silikonirenkaat päällä suojaamassa filmiä naarmuilta. Filmiä vedetään kelalle ainoastaan laboratorion lopusta käsin, ja tästä syystä on äärimmäisen tärkeää, että nämä välissä olevat 92 telaa pääsevät pyörimään mahdollisimman kevyesti ja vapaasti. Näin on asia. Laboratoriota on hyvin kevyt vetää vaikkapa käsin, ja moottori jaksaa hyvin pienellä teholla vetää filmiä koko laboratorion lävitse. Näissä kuvissa siis laboratoriota ajetaan kuivana ilman kemikaaleja tai muita nesteitä, ja olen tällä tavalla nyt testannut laboratoriosta ihan tätä 16 millistä polyesteriliideriä, sen lisäksi 16 millistä asetaattifilmiä, nidottujen filmiliitosten läpikulkemista sekä myös 8 millistä filmiä, tai siis käytännössä leikkasin saksilla 16 millistä asetaattia halki sellaiseksi epämääräiseksi noin 6-8 milliseksi soiroksi, ja ihan hyvinpä tuo laite sen tuntui lävitse vetävä, vaikka olin vielä nitonut sen vähän vinoon. Että kyllä tämä nyt ihan tässä vaiheessa melko luotettavalta vaikuttaisi. Ja tähän väliin sitten hieman nokkahuilun soittoa. Joo, kuivatestauksen jälkeen iskin laboratorion kaikkiin tankkeihin vedet sisään. En sentään vielä niitä lopullisia kemikaaleja, mutta vedetpä hyvinkin ja testasinpas nyt sitten koko laboratoriota vielä vesien kera. Eli tässä on vähän tätä tietotekniikkaa, lämpötilojen ja muiden tällaisten juttujen ohjaussysteemi. Ja laitetaanpas nyt sitten vähän laboratoriota päälle, eli laitetaan päälle kuivauspuhaltimet ja harjat tuon filmin remjet-pinnoitteen poistamista varten. Sekä lisäksi laitetaan kehitteen turbulointipumput päälle. Ja sitten vaan filmi rullaamaan. Vettähän siellä on. Tästä filmi kulkee ensin tuohon esihuuhteluun, joka pehmentää filmin taustalla olevan pinnoitteen. Tässä pinnoite poistetaan painevesisuihkuilla ja harjoilla, jotka pyörivät. Siitä filmi kulkee sitten kehitteeseen. Kehitteessä on pumput, jotka sekoittavat kehitettä ja ruiskuttavat koko ajan tuoretta kehitettä filmin pinnalle. Seuraavaksi on sitten stoppi, joka keskeyttää kehittymisen. Sen jälkeen vaan huuhteluvaiheita useita. Tämän vaiheen jälkeen filmiä voi käsitellä valossa. Sitten filmi menee valkaisuun, taas huuhteluun, sitten kiinnitteeseen ja loppupesuun, jonka jälkeen on vielä loppuhuuhtelu tässä. Sen jälkeen on kuivuri. Kuivurissa on tommoset todella tehokkaat puhaltimet, jotka ravisuttaa sitä filmiä ja puhaltaa siitä kosteuden pois. Lisäksi se on lämmitin. Sitten tässä on tällainen hepasuodate, joka suodattaa pölyn puhaltimeen puhallettavasta ilmasta, jotta filmiin ei tarvitse niitä pölyhiukkasia. Läpinäkyvien tankkien ansiosta näkyy aika hyvin, miten täällä veden alla nämä telat pyörii ja filmi kulkee.
Tällainen on lämpötilojen ohjausjärjestelmä. Tässä näkyy, että ensimmäinen liuos on jo lopullisessa lämpötilassaan lähes ja seuraavat vielä lämpenee. Tässä sitten ruvetaan olemaan oikeassa lämpötiloissa ja kehitteessä on tosiaan 2 sensoria sen takia, että se on aika tarkka tämä kehitteen lämpötila oltava ja varmuuden vuoksi siellä on 2, että jos toinen näyttäisi väärin, niin voi sitten huomata tämän vikatilanteen. Ja tässä valotiiviissä osassa on sitten tietysti valotiivis ovi, joka laitetaan kiinni sen jälkeen, kun filmi on pimeässä ensin laboratorioon ladattu. No, nyt ei sitten enää ole paljon muuta kuin oikeat kemikaalit vesien tilalle tankkeihin ja siitä sitten kehittelemään, että tällaista tänään. Kiitos kärsivällisyydestänne. Pian se filmi kehittyy. Ystävällisin terveisin A. Alhonen.